Tuomas toinen tulee Maarianhaminasta ja tavarat ovat tuolla tavalla sekaisin. Niinhän se vähän on, niinhän se vähän on. Ja marssin siitä sitten ulos. Muuten niin virkaura mä muistan hyvin. Eli se, että olin ollut tuolla 3-4 kuukautta pataljonan esikunnassa, mä olin jollain tavalla muodollisesti hoitanut tommosen esikuntaylivääpelin virkaa. Hän oli semmoinen, joka oli aika tavalla mieltynyt tuota aineisiin ja aina otti silloin tällöin ja aika usein sitten oli virkavapaanakin. Ja sitten siellä oli semmoinen koulutusupseeri, oli peräti vissiin tänään varuskunnan komendantti. Hän oli erinomaisen sotilaallinen mies. Ja tuota, melkein tulee mieleen, jokainen on varmaan lukenut Tuntemattoman sotilaan ja muistaa, millainen oli se luutnantti Lammi, joko se nyt oli. Hän oli hyvin sen tyyppinen mies. Ja siellä oli todella sotilaallinen järjestys siellä tuota, pataljonan esikunnassa. Ja mullekin kasvoi. Ehkä jo on syntymästäkin saakka, mutta siellä ainakin kasvoi aika piukka pipo, joka ei varmaan ihan 10 vuoteen, ensimmäiseen vuoteen hellittänyt täällä Turun tiepiirissä. Täällä ne teitittelimme ja veimme kaiken näköisiä kommervekkejä vähän siihen malliin, kun mitä siellä oli sotaväessäkin oli joutunut tekemään. Siitä sitten helpottui pikkuhiljaa. Ja mä olen todella viihtynyt täällä hyvin, koska mä pidän ihmisistä. Mä pidän yhteistyöstä ihmisten kanssa ja tämä aika on ollut todella, todella miellyttävää. Mä en voisi kuvitella, että mä olisin jollain muulla alalla niin paremmin viihtynyt, vaikkei tämä alkuunkaan ollut sitä, mitä mä ajattelin silloin. Nuorena poikana ja koulua käydessäni ja opiskellessani niin ei mun koskaan mieleen ikään olisi tullut, että mä ryhdyin valtion virkamieheksi. Mutta niinpä vaan ryhdyin ja tuota, muutaman sattuman kautta ja olen omassa haastavina aikoina. Silloin kokean mä sain, on huone tyhjä, pöydällä on tietokone vain. On veikon lähtö eläkkeelle meille haikeaa, ja tämän muistelunkin laulaminen vaikeaa. En aikaa tiedä, miten kauan siinä viivähdin, kun Linkoalan tarinaa mä hiljaa muistelin. On 56 tievirastomme postitalossa, kun Ali Kessu asennon tek edes herransa. Siit alkoi urans kamreerina koko konttorin, ol hallussansa väkirahat hyvinvointikin. On maine hällä mahtava ja ääni kantava, kun säädöksiä soveltaa ja antaa tulkintaa. Konttorissa häntä ennen kovin pelättiin, vaan tietää tämä sukupolvi hänet kiltikskin. Ja yllätykset monet koki väkimaastonkin, kun Renun näki saapuvan nyt tarkastuksiin. Taas merkinnän sai vieraskirja piirikamreerin, ja kahvin pullan kerran kävi juttu myöhemmin. Myös salkut monet valtion rahoilla täytettiin,
ja lunastusmaan hoidettiin vaik Ruotsin kauttakin. Jos pajatsosta sattui Veikko rahaa kahmimaan, niin porukalla leivoksia käytiin ahmimaan. On lentokenttä Oolan niin tärkeä projekti. Siin matkas Veikko Arvolasse sekä Laurikin. Sanokaa, mitä sanotte? Vaan kerran matkaan tulihan tuli piiri-inssi myös. Ja silloin rantauduttiin jo hieman nolommin. Ollut tukalat ne tilanteet, kun räikkä soipi taas. Mut kaiken sotkun selvitti hän kokemuksellaan. Ole hyvä ja sano tähän puhelimeen. On kyvyt Veikon verbaaliset vailla vertaistaan. Ei voida sinun vertaistasi löytää milloinkaan. Näin vuodet kulki muistoissani hämysviraston. Ja mietin kuinka suuri anti Veikon ollut on. Toi uudet vuosikymmenet muutosta tullessaan. Ja Veikko pystyi urallansa aina nuortumaan. Kuin kivipaasi varrella tien aina seissyt on. On panos Veikon piirissämme unohtumaton. Kun lähdet täältä askareisiin vielä rakkaampiin, niin ota tämä ruusukimppu meiltä muistoksi. Muuten, että niin se juuri on ollut. Siellä oli tiettyjä yksityiskohtia, jotka todellakin herättivät semmoisia mielikuvia, että on oikeastaan vaikea puhua. Kiitoksia teille oikein paljon kaikista. Ja semmoisia abstraktisia asioita. Kiitos. No niin. Me on kovin kauan olleet samassa ryhmässä nyt viime aikoina. Kuitenkin. Hyvää jatkoa. Kiitos. Todella hoitanut, että sä joudut hoitamaan hyvin ihastaa alas. Thank you.
kiitos työnantajapuolella tapahtuneen koulutuksen, mutta kiitos myöskin AY-puolella tapahtuneen koulutuksen. Tämä yhteistoiminta on kehittynyt yhteistyön suuntaan. Vaikka nyt sen sanoinkin edelleenkin ehkä työnantajan edustajana tässä, niin mielestäni me olemme saaneet aikaan tuloksia. Kiitos. Oikein hyviä, rattoisia, antoisia ja pitkiä oloneuvoksen päiviä. Minä en pysty puhumaan historiasta, koska olen itse sen verran nuori piiriläinen, mutta sen verran tiedän, että tämän meidän nykyisen yhdistyksen edeltäjän, mikä tie- ja vesirakennushallinnon henkilökunta, yhdistys, Turun piirin osasto, olet kuullut siihen myös itse ja olet myös sen puheenjohtaja. Tästä on hyvä jatkaa. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia. No, on mukava halata vaikka useampia. Todellakin mä voin sanoa, että yhteistyö Tieto ry, te olette muuttaneet tätä nimiä aika tiuhaa ja äsken piti pikkuoikein raksuttaa, että mistä sinä nyt oikein puhut. Se on ollut jostain tietokonetekniikasta kysymys, mutta järjestöstähän kysymys oli. Te olette järjestönä esiintyneet suppeammalla alueella kuin esimerkiksi mitä VAL, mutta senhän ymmärtää, että teitähän onkin huomattavasti äijemmän. Tiukalle vastapelurille tässä työsuhteen asioita koskevissa neuvotteluissa, niin tiedätkö sinä? Se on niin muukin sanonut, että on haikea hetki. Mutta kaikkihan me tässä perässä niille lääkevaarin tai nuorin päiville pääsemme. Nyt on sinun puheessa. Kiitos paljon. Todellakin melkein voisin vastata samalla sanalla, samoin sanoin kuin äsken Tieto ry:lle, että meillä on ollut vähemmän tarvetta. Ne olivat niin kuin punti alkoi. Ja se roikkuu jollain tavalla edelleen tänä päivänä siellä. Kiitoksia sinulle. Kiitos. Me koetaan, että sä olet sillä tavalla uljas virkamies, että sä olet ottanut tasavertaiseksi myös muita. Että mä ainakin koen henkilökohtaisesti kovin sillä tavalla, että on uljasta olla tasavertainen ja se niin kuin antaa intoa tähän työn tekemiseen. Ja aikamoinen esimerkki jatkossa meille, jos pystytään samaan. Kiitos. Kiitos. Tämä oli siinä. Mä saan aloittaa toisen kerran, koska ne kukaan.